No niin, se on haastetta päivää. Mä oon Kuhmoisten kunnanjohtaja Valtteri Väyrynen ja täällä on kakkupohjia ja erilaisia nompparelleja kiiltäviä juttuja ja ollaan tultu Sarin kotikahvilaan ja mikäs olisi nyt tämän kerran haaste? No, täytekakun tekeminen ja koristeleminen. Eli nyt katsotaan silleen, että tässä tehdään kakku ja näkö arvioidaan tässä ja sitten se viedään tonne meidän Päijänne-kodille hoitajille makutestiin. Leikataan 2 osaan. Tää varmaan täytyy mennä suoraan. No mielellään. No niin, ja kyssäriä tähän väliin. Ollaan Kuhmoisten idyllisessä keskustassa ja täältä Sarin kotikahvila löytää. Niin Sarille kyssäri, että miksi Kuhmoisissa on mukava pitää kahvilaa? Täällä on mukavia aurinkoisia asiakkaita ja tuotepaketti meillä on aika laaja. Meillä on pullat, suolaiset piirakat, suolaiset tuotteet, täytekakut, voidepakakut, lounasta, pitopalvelua. Touhua riittää. Ja kohta alkaa kesää ja kahvilalta saa kaikenlaista. Joo, Lauttiksen kanssa tehdään yhteistyötä kesällä ja meiltä menee sinne tuotteita. Tulkaa maistamaan. Sitten tehdään vähän kakun koristeita, tietenkin. Sepä oli helppoa. Sepä on helppoa. Jaha, ja nyt ollaan Päijänne-kodilla ja totuuden hetki. Elikkä kohta arvostellaan ulkonäkö ja maku. Ja makutuomareina on täällä meidän Päijänne-kodin mahtavat hoitajat. No niin, nyt on maistelut tehty ja lähdetään arviointiin. Eli ekaksi katsotaan ulkomuoto ja ulkonäkö, oliko se hyväksytty vai hylätty. Siitä tuli kyllä tosi hieno. Ruusuistakin tuli tosi hienot ja kermassa ei säästelty. Oliko hyväksytty vai hylätty? Hyväksytty. No niin. Makutuomarit, oliko se hyväksytty vai hylätty maun puolesta? Kyllä se oli oikein hyvä, kyllä se on hyväksytty. Niin, yes. Hyväksytyt ja hylätyt. Haastetta tulemaan.